No niin, eihän tässä mahtanut odottaa edes infon pyörimistä loppuun. Katsokaapas, minulla on kakka. I got the poop familiar. Eli tää on se, minkä J.G. donas. Tää on niin hieno. Tässä on muuten hyvä sanonta, minkä voitte sanoa jollekin ikävälle tyypille, että kun sinä menet vessaan, niin silloin kaksi paskaa erkanee toisistaan. No niin, mutta nyt mä ajattelin tehdä tämän fashionista saavutuksen. Eli tämän, että meikäläisellä olisi siis 90 vaatetta. Mä laskin, että mulla on nyt 57 vaatetta, eli mä tarvin tähän vielä niinku 37 lisää. I need 37 more. Ja mä tein tilaa tänne Inviin, tiputin kaikki blogit ja siidit ja muut, eli peräti kolme pitäisi jäädä tyhjääkin, eli mä oon varautunut siihen, että näitä ei lasketa. I count on that weapons don't count, so like swords and guns and you know, eli tällaisia, mutta toivotaan, että EPV-rät lasketaan, siksi mulla on niitäkin eri värisiä, ja mä lupasin Tsegelle, että mä laitan samaani setin päälle, eli kakka ja shamaani päälle. I use shaman set that and poop when I'm doing this. Ja poikkeuksellisesti en aio mölöttää tässä nyt itse koko aikaa, vaan laitan teille shaman bandin loistavaa musiikkia. You can listen to the music of shaman when I am doing this. Eli pistetäänpä musat pyörimään nyt. Go.
Aivan loistavaa. Aivan loistavaa. Niin kuin huomaatte, niin mun piti vaan lokata uudestaan ja tulla. Mä sain sen. I did it. Meni aikaa, että mä löysin ton nappulan, millä mä saan mikrofonin takaisin päälle. Ehti samaalimusiikkikin pyöriä loppuun ihan kokonaan. Nyt on taas, pitäisi olla audio input capture, eli kuulette kaikki, mitä mä sanon. I did it. Have 90 different variables in your inventory. Claim it. And now, my goal has been finished. Eli road to crow, dear pet, is ready. Let's claim it. Ah, your inventory is full. Huh, I didn't lose it. Huh. Huh, onnistui. Fashionista on täällä. Nyt äkkiä joku kakkakamma tänne varastoon, niin mä voin kleimata mun palkinnon ja vaihtaa kakan kruunuun. Eikö aika hyvä treidi? No shit, you can literally say no shit, I ain't taking no shit. Minä haluan kruunun, enkä mitään paskaa sentään. Paskahatun paluu, lauloi jo Eppu Normaalikin. Tai se oli Eppu Normaali jonkun levyn nimi. No nyt yritetään uudestaan kleimata. Great shop. Here is a prize for gathering 130 achievement stars. Siinä se on, seura, siinä se on. Nyt se on tässä. Katsokaapas, täällä se samaani tanssii. Samaani musiikki ehti loppua jo, mutta... Oi, oi, CG on paikalla. Oho, meni vähän kuin klaani chattiin. Tämä on todellista legendaarihetkeä. Katsotaan, mitä CG sanoo. Sopivasti oli donaaja paikalla täällä, kun tätä aloin tekemään. Oi että. Oho. Oho. Se on Donaluxissa. Aha. Se on donannut mulle jotain lentokonetta. Okay. No niin, loppuhuipennus. Here is the grand finale. I get an airplane, I guess. Mulla ei ole niitä lentokoneita, kun se puinen rupuvehje, niin CG antaa mulle jonkun hienon lentsikan vissiin tässä vielä palkinnoksi. Okei. Lentävä kylpyamme. Soak bucket. Oho. Oh. Tää niinku näissä peleissä nyppii, että se pitäisi olla, että tuota inventaaria voisi olla joku 100 000 tai miljoona, jos sulla kerran on gemejä. Mä olisin käyttänyt kaiken varallisuuden siihen, että kerrankin kun jotain donataan, niin sitten on invi täynnä. Siis kerrankin kun invissä, tai siis tradessa donataan. Pitää taas laittaa näitä kamoja jotakin tänne. Pistetään nyt heti useampi tollanen. Mitä nyt ei tarvita tonne noita jotakin elfikamoja. Nyt yritetään uudestaan. Jos se nyt onnistuu se donaus. No missä se nyt on se CG? Se on mennyt tänne johonkin. Ai nyppii, kun tässä setissä ei ole edes siipiä. Mun pitää varmaan laittaa rakettireppu päälle. No nyt. Missä se CG nyt on? Nyt tässä. Nyt uusi yritys. Uutta yritystä kehii. Nyt mä saan se otettua. Huh. Thanks. Niin mä sain tonkin, millä saa maahan niin kuin lento-oikeudet tai tollasen systeemin. Muuten ei voi käyttää lentokonetta maassa. I can change the rules. Okei.
Ok. Menen vielä laittamaan diplomin. Mä laitan sillekin, että teen vielä diplomin kuntoon. Aina mulla jää toi hiton klaanichatti. Tää, se on yksi paha aina. Se pitäis aina defaultiksi mennä. On toiseen. Let's go here. And now I can do the latest diploma. Eli tänne mä kirjaan tämän mun viimeisimmän 5 tähden saavutuksen sitten. Eli on vaatesaavutus. Fashionista tehty. Eli mistäs löytyy fashionista? Tuolta se löytyy. Here it is. And now I have all diplomas in use. Eli kaikkiin diplomeihin löytyy nyt sisältöä. Sitten jos tulee vielä 5 tähden saavutuksia tehtyä tässä pelissä, niin pitää keksiä niille jotakin muita paikkoja sitten. No niin, tähän on hyvä nyt sitten vihdoin lopettaa tämä legendaarinen supersaavutusvideo. Morjes!